pojat. Yeah. Hei, me ollaan oikeesti oltu 10 vuotena peräkkäin täällä markkinoilla. Tämä on kyllä mahtavaa. Ihanaa, kun me on saatu tulla. Ja ollaan tosiaan tavattu ihania ihmisiä täällä. Sehän on semmonen ihana tunne tuolla sydämessä, kun vähän niin kuin tulisi kotiin, tiedättekö? Ja miten sattukin, että meillä on biisi tästä aiheesta, koska koti on siellä, missä sydän on, eks vaan? Nyt tuntuu sydämessä siltä, niin kuin olisi kotona. My home is where my heart is. Kaikki osaa tämän pätkän, eikö vaan basistikin osaa? My home is where my heart is.